tervehdys. Syksyä pukkaa, mutta lämmintä piisaa vielä noin yleisenä havaintona kuluneesta viikosta. Näyttää siltä, että ainakaan välitöntä vaaraa ei valtakunnassa ole intellektuellien diktatuurista tälläkään kertaa. Täältä Helsingin kauppatorilta löytyy muuten valtavan suosittu silakkaliike. Ja löytyy täältä paljon muutakin. Esimerkiksi tyhjiä Ruotsin laivojen satamapaikkoja. No, Ruotsin laivat ovat varmaan vielä matkalla Ruotsiin tai tulossa Ruotsista, mutta se on selvää, että kun joka päivä tykittää 3 ehdotusta, niin joskus osuu. Nimittäin keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä on ehdottanut laivayhtiöille, että ne korona-aikaan käynnistelisivät nyt laivaristeilyjä Helsingistä Kemiin Tukholman sijaan. Ja kumma kyllä, laivayhtiöt ovat innostuneet aiheesta ja vähintäänkin päättäneet tutkia asian. No, Vaasaa kannattaa kenties ainakin pari viikkoa vältellä nyt vielä, jos näin on. No, kansanliikkeestä puheen ollen, tässä viikko sitten Elokapina tukki töitä tietä Helsingin Kaisaniemessä, ja jostakin kumman syystä aika yleisesti nämä kapinoitsijat leimattiin vihreiksi, ja siitä saadaankin mielenkiintoinen salaliittoteoria, jos nimittäin vihreät vaativat hallitusta julistamaan ilmastohätätilan ja kenties jopa vihreän ilmastoministerin eroa, niin siinäpä sitten onkin erikoinen ratkaisu, kun vihreä poliisiministeri lähettää kaasutusjoukot paikalle. Voi olla, että tämä salaliittoteoria menee hiukan, pikkusen liian pitkälle. Vihreistä puheen ollen, Yleisradion tuorein mielipidekysely puoluekannatuksesta ei juuri heilauttanut puolueiden voimasuhteita ja prosenttilukuja, mutta yksi mielenkiintoinen piirre sieltä löytyi. Vaikka keskustan viisari ei värähtänyt juuri ollenkaan sen jälkeen, kun puolue siirtyi Annika Saarikon aikaan, niin psykologisesti saattaa keskustalaisille olla kuitenkin tärkeää se, että tällä kertaa keskusta siirtyi vihreiden yläpuolelle tässä taulukossa, ja voihan sitä jotain iloa tupailtoihin olla, kenties. Viikon ihmeellisyyksiin kuuluu taas tietenkin koronatiistaina. Peruspalveluministeri Krista Kiuru ilmestyi kameroiden eteen kertomaan, että 4 sairaanhoitopiiriä lukuun ottamatta tilanne on vakava ja ne ovat kiihtymis- tai leviämisvaiheessa. No, yön yli nukuttuaan sosiaali- ja terveysministeriön viisaat virkamiehet ilmestyivät taas puolestaan kameran eteen kertomaan, että näitä kiihtymisvaiheessa tai leviämisvaiheessa olevia sairaanhoitopiirejä onkin 5. Ja yön aikana 15 sairaanhoitopiiriä oli siis, tai yli 10 oli siirtynyt niin sanotulle perustasolle. Et jos on vaikea ottaa tästä STM-viestinnästä selvää, niin en kyllä ihmettele. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump näyttää toipuvan koronastaan suorastaan ihmeparantumisvauhtia, mutta onko Trump kunnossa? Kannattaako tai pitääkö olla huolissaan? No, huolissaan kannattaa ehkä olla vasta sitten, jos Trump lähtee kalareissulle Islantiin tai alkaa ottaa parantaja vastaan Valkoisen talon parvekkeella. Mutta Donald Trump haluaa selvästi välttää leimautumista miksikään etämieheksi, sillä hän on kieltäytynyt videoväittelystä vastaehdokkaansa Joe Bidenin kanssa. Ja Trump on sanonut, että tällä järjestelyllä yritetään selvästi suojella Bidenia. Niin, sehän taitaa olla tämän etätyön perimmäinen idea koronatapauksissa. No, viikon covidioottipalkinto menee tietysti Vaasaan, jossa opiskelijat saivat päättää, että ollaanko hissukseen vai pidetäänkö bileet. Ja melko yksimielisesti päätettiin, että Vaasan veri ei vapise, ja alettiin sekoitella lisää boolia. Ja tulos on tässä. Täällä Helsingissä taas on pohdittu sitä, miten saataisiin nuoriso käyttämään maskeja. Ja yksi vinkki on kuultu Helsingin metrosta. Nimittäin siellä teinit keksivät, että kun vetää maskin naamaa, niin ei enää ole tunnistettavissa valvontakameran kuvissa. Maailmalla on
27 miljoonaa koronasta toipunutta ja täällä meillä Suomessakin 8 500 näillä mennään ja pysykää turvassa.